luonto. Kyllä. No niin, siis tervetuloa taas tässä tänne Kiteen virtuaaliseen kulttuuriviikkoon. Ja meillä on tämänkertainen, tämä on taiteilijan vieras nimellä, mutta sä et ehkä taiteilijaksi itse vai tituleerat? Harrastaja, entinen harrastaja taiteilija. Tämä käy hyvin, mutta kaikkien kulttuuribyrokraattien äiti, Seppo Savolainen, joka siis on tota niin, noin 2 vuotta sitten, sä oot ollut 2 vuotta karanteenissa nyt tuolta. Kyllä, lopullisessa työkaranteenissa. Työkaranteenissa, eli siirtyy eläkkeelle tuolta kulttuuriohjaajan virasta, ja minä tulin hänen tilalle itse asiassa. Että, ja nyt ehkä hahmotellaan tässä vähän kulttuurin tilaa ja Puhoksen maisemaa, ja katsotaan mitä nyt tässä keksitään. Että. Niin, siirrytään tällä purralla nyt tuonne Aavalle Ulapalle, jos tämä nyt onnistuu. Voi olla tullut tuota hauskaakin kuvaa tässä välillä. Voi katsotaan, jos tämä tulee, niin päätyykin tämä meidän video tuonne hassuihin kotivideoihin. No niin, astuppa sinne. Niin tuota, tehdään kive sillä tavalla, että mies on vaan männessä ja siipiä tullessa perheen. Tämä on oikein hyvä, mutta sulla ei ole tässä peränpito melaa. Ei ole. Mieltäkin sanoo melasta jotain. Otta nyt kun. Tää laitankin tää kamera sitten tästä näin pikkuhiljaa tuohon, kunhan tuu hyppäät kyyttiin. Niin. Tässä tulee hyvä video, kun tästä saadaan aikaa. Kyllä. Niin, mutta edelleenkin tässä tämä kuvataan nyt tässä toinen päivä kesäkuuta. On tämä karanteeniaika, korona, ja, mutta meillä on myös uusi tieliikennelaki. Ja vesiliikennelaki. Ja vesiliikennelaki, eli nyt on pakko olla nämä pelastusliikennelaki. Ne on hyvä olla, vaikka vesiliikennelakikaan voimassa. Mutta sä oot nyt toinen kapteeni myös, se pakko olla. Kyllä, nyt pitää olla tämmössä isossa purressa virallisesti määrätty kapteeni ja omavaltaisesti valihin itseni kapteeniksi tässä. Ja sulla on alan koulutus, me on aikanaan käynyt veneilykurssit ja pelit, että kyllä mies soutu veneellä. Sulla pitää tuota niin hankkia. Mä katsoin jostain kirpparilta olevan kapteenin laki. Joo. Mulla on kapteenin laki, ylioppilaslaki, jota me on täsmälleen yhden kerran käyttänyt ylioppilaskirjoitusten jälkeen. Yhtenä kesänä pistin purjeveneessä sen kapteenin laki päähän. Ja sitä on muuten käynyt. Ei soveltunut siihen. Mennäs vähän tänne menneisyyteen. Minä vuonna olet kirjoittanut? 73. 1973. Ja sitten me mennään vielä pitemmälle historiaan, että sä oot kuitenkin siis täysin natiivi alkuperäinen. Oot asunut missään muualla kuin Kitteellä? No, opiskelun aikana Savonlinnassa ja Joensuussa ja armeijan aikana Kajaanissa. Mitä sinä opiskelit sitten? Kaupallisia aineita ja metsäalaa Joensuussa. Joensuun metsä- ja puutalousopistossa minulla on peräti, en nyt muista tarkkaan, mutta kyseisen oppilaitoksen päästötodistus numero 5 tai 6 tai 7 ihan ensimmäisiä. Mutta sitten kuitenkin, että syntyperäinen, syntynyt tuolla selän takana naapurikylässä, eli Suorlahdella. Niin, on se myös Rääkkylä? Ei, kun Kitteen. Se on Kitteen. Se on tässä, itse asiassa se on tuossa Suorlahden kylän alankaan noin 300 metriä päästä. Niin, eikä tässä 60 vuoden aikana sä oot 300 metriä siirtynyt. No ehkä vähän etempi sinne tuota kotipaikkaan, mutta kuitenkin 105 kilometriä tästä. No niin, mutta kuitenkin, mutta on se. On se yhdelle miehelle ihan aika pitkä matka. Kyllä siinä saa perspektiiviä siinä. Kyllä. Muutakin on kierretty. Onko tuolla muuten se lakkautettu sahan? Vai? Siinä on tuota, mikä siinä näkyy, Puhoksen satama, syvä satama. Siitä eilen muuten läksi, muistaakseni Saksan laiva, jossa oli pysyväs kuormi. Että ei tämä nyt ihan kuollut. Ja sen takana on sitten tuota, aikoja sitten lakkautettu lastulevyt, ja hän sitten on toiminnassa oleva liimatehdas, ja sitten on tuota, lakkautettu sahan. Ja sitten tuossa suunnassa hieman pilkottaa tuota, siellä on tämä Puhoksen vanha teollisuusalue, siellä on myllyt ja siinä Arpeor, Höyrylä on Arpeor rakennettu tuolla. Ja
siellä me käytiinkin kävelemässä ja se on tuossa näkyy siinä meidän navettakierroksella, me käytiin hankkimassa. Vierasmeren satamahan on siellä siis. Joo, tuossa se päin. Näkyy tuosta tuolla, missä näkyy tuo punainen. Taitaa olla palolaitos mene, niin siinä sen takana on Vierasmeren satama. Onko tämä tää kesäaikana sitten sulla tää, onko soutaminen päivittäistä? No ei nyt ihan päivittäistä, mutta ehkä 4 kertaa viikossa. Niin. Kesän aikana on soudellut semmoset 5-600 kilometriä. Kyllä tuo näkyy, habanderi on sillä. No, habanderi on jossakin piilossa kyllä nyt. Väljät vaatteet. Joo. No voi vääntää, ei voi vääntää kättä, koska tarttuu tuota tautia. Tuonne, tämä on kyllä upeita maisemaa tässä näin. Joo, ei tässä tuota, vaikka näin suurkaupungin, laitakaupungin keskustassa asutaan, niin ei ole maisemissa loittamista. Ja etenkin nyt, kun on nuo teollisuuslaitokset vielä hiljentunut, niin ei ole mitään melua. Sekin vielä. Huonossa puolessa on jo hyvät puolet. Onko siellä verkkoja täällä? Tai... Ei ole verkkoja, mutta parit katiskat. Katiska on laiska miehen pyytöväline. Nyt ollaan siis kesäkuun toinen päivä. Tässä on tuota niin... Tässä kun tapahtuu Kitteellä monenlaisia asioita, tulee muun muassa kaupunginjohtaja vaihtumaan. Montako kaupunginjohtaja sinä kerroksit työuran aikana? Niin kuin ei ollut kuin kolme. Pekka Ikonen ja Kirsi Hämäläinen ja Eeva-Liisa Aulikko. Eli sä aloitit sitten... Niin mä muistan joskus kerroin, että sä oot kuitenkin ollut joskus palkattuna kaupungin taiteilijana. Se joo, 90-luvun puolivälissä oli hieno titteli, kaupungin taiteilija. Kaupungin puhelinluettossa aakkosjärjestyksessä, se oli kaupunginjohtaja ja taisi olla kaupungisihteeri ja sitten kaupungin taiteilija tällä tavalla näin. Kyllähän sillä, se on hyvä veru, että tämä on tämmöinen taiteilija, että kaupungin taiteilija. On kyllä, on kyllä. Mutta sä oot opettanut kuitenkin kansalaisopistossa. Siinä kansalaisopistossa on ollut sitten aika pitkään oppilaana ja opettajana. Lähinnä kuvataidepuolta, piirustusta ja jonkun verran kuvan käsittelyä ja tällaista. Varmasti ei ole täällä pyörii tuossa. Kyllä siellä joo, menee. Tuhaus, aika. Ajetaanko tuohon poukamaan tuota lillumaan? Mennään katsomaan mitä. Täällä on muuten... Mennään tässä, mutta ei hirveänä kesämökkiä näy täällä. Ei tässä oo. Tuossa on noita ikivanhoja saunoja, jotka on ollut varmaan 30-luvulta. Ja sitten tuolla muutamassa saaressa on joku mökki, että ei oo hirveesti. Joo. Keula tuohon rantaan, niin pysyy paatti paikalla. Tässä on joskus aikojen alussa tuossa ollut joku tehtailija tai joku laakerste, jonka huvilla on ollut siinä nyt tuossa. On kuulemma aina juhannuksena rakentanut juhannuskokoon ja polttanut tässä. Tässä näin? Joo. Nyt ei ole kyllä kukaan poltellut kokoja tässä. Mutta lähdetään nyt tähän, että mikä sinut sitten ajaudut viime kädessä sitten tämmöiselle niin kuin kulttuurialalle. Sä olet kulttuuriohjaajana, kerkesit olla kuitenkin aika pitkä plus, mitä kaikkea nuorisoohjaaja. Ja... Joo, no se on tuota, no nimenomaan se on kyllä kysymys nyt ajautumisesta. Me ollaan kaupallinen koulutus ja me oli tuota, aika pitkään myin rakennustarvikkeita ja puutavaraa ja sitten iski 90-luvun lamaa ja jäin siinä työttömäksi ja sitten 90 jotakin se on joku työllisyysjuttuhan se oli siihen aikaan, niin pääsin kaupungin taiteilijaksi. Tämä mun vaimoni oli siinä vastaavassa virassa ollut.
tuota vähän aikaisemmin. Se oli 94 tai 5 tai jotakin. Joo. Siinä ja sit tuota samaan aikaan muistaakseni opetin kansalaisopistossa elävän mallin piirustusta ja tällaista ja sit tuota kansalaisopistolla vapautui toimistovirkailijan nimikkeelläköhän se oli. Kansalaisopistotoimiston tuota paikka ja no siinä olin sitten tuota aika pitkään. En muista monta vuotta ja sitten tuota entinen kulttuurisihteeri, silloin oli vielä kulttuurisihteeri. Kyllä. Kulttuurisihteerin virka lakkautettiin ja sitä tehtiin puolipäiväinen, niin tuota silloinen kulttuurisihteeri hieman tympäytyi koko systeemiin ja olin hänen sijaisenaan siinä tuota virasijaisena jonkun aikaa ja sitten tuota siitä se sitten vakinaistui se paikka 90 ei kun 2000-luvun alussa. Joo, ja nyt se on ja siitä olin sitten tuota vuoteen 2018. Niin, joo, niin. Aika rientä. Niin kyllä, eli niin sehän siinä tuota niin se vaihtui niin kulttuuriohjaajaksi. Silloin. Niin, kulttuuriohjaajan niin. Nimikkeelle. Käytännössä samat työt, mutta vähän pienempi palkka. Samat työt, pienempi palkka. Mutta kuitenkin virka on, että se ei ollut niin toimia sillä tavalla. Joo. No onhan se tämä nykyäänkin virka. Niin, virkahan se on. Viranhaltijana tässä. Virkamiehen vastuu ja virkamiehen edut. Edut, niin. Joo. Niin tässä just tuossa puhuttiin tuossa esimieheni kanssa, että näin korona-aikaan, niin tämä on kyllä ihan valtion kapea leipä ihan jees. Tai kyllä. Kuntainen leipä, että sen ei ollut kuitenkin sitä duunia sitä on riittänyt tässä tämä aikana. Monessa paikassahan ne on lakkautettu ja tehty yhdistelmän virkoja. Tosin niinhän se on minullakin alkuvaiheessa sillä tavalla, että kun oli se kulttuuriohjaajan virka oli puolikas, niin siinä sitten tuota osa oli sitä kiteesalihoitoa ja sitten siinä lyötiin vielä jossakin vaiheessa koko nuorisotoimi siihen kaupan päälle, niin siinä oli oikeastaan 3 miehen työt yhdellä ja sitten tuli semmoinen lievä burnout jossakin vaiheessa, niin sitten tuota hylättiin sen nuorisotoimi siitä pois ja nuorisotoimeen palkattiin tuota nuoriso-ohjaaja, mikä oli hirvittävän hyvä asia, koska nuorisotoimi oli pitkät ajat kitteellä ihan hunningolla ja se alkoi jo näkyä sitten tuolla. Nythän täällä on kyllä ihan loistava. Nyt on tilanne on siltä osin hyvä ja joo, eikä täällä tuo kulttuuripuolellakaan kovin heikko tilanne on, vaikka se on kohtalainen. Tuommoinen mies on sillä toisessa niin päässä. Mutta niin ajatellaan, että nuorisopuolella on tällä hetkellä 4 työntekijä. On nuorisoohjaaja ja sitten on 2 työntekijää erityisnuorisoohjaaja. Joo. Se on erittäin hyvä. Ja no, tuossa mä katsoin, tähän tämmöinen TEA-viisari tutkimus nykyään. Siinä on, että keskimäärin suomalaisessa kaupungissa, Kite on kaupunki, niin on 0,9 työntekijää 10 000 asukasta kohti niin kulttuuripuolella. Joo. No, tällä hetkellä se on 60%, mulla se on 0,6 henkeä 10 000 ihmistä kohti. 40% on sitten nimenomaan tätä salinhoitoa ja muuta, tosin on sekin kulttuurityötä. Mutta se helppo oli tulla tähän duuniin, kun oli selkeät kuviot, että kyllä. Että niin. Taisin muuten jossakin vaiheessa 80-luvullakin olla kulttuuritoimistossa pienen hetken. 80-lukuun ja 90-luvun alku ennen lamavuosia, niin se on sillä tavalla hyvä, että kunnassa oli työntekijöitä paljon. Silloin oli kulttuuritoimistossakin muistaakseni paremmillaan. Olikohan meitä 4 tai 5 ihmistä. Tosi siinä oli sitten niitä osa-aikaisia ja lyhkäisillä pätkillä, mutta kuitenkin 4-5 henkeäkin voi olla. Et siinä pystyi jo pikkusen enemmän tekemään ja semmoista suunnitelmallista työtä ja vähän isompia juttuja. Mutta nyt se on mennyt tuota siihen, ainakin jossakin vaiheessa siirryttiin tähän kumppanuusperiaatteeseen. Niin kyllä. No se, joka on ilmeisesti vieläkin ihan hyvin toimimassa. On ja se on ihan hyvä, että periaatteessa on niin kuin, tämä uusi kulttuuritoimintalakihan vaihtui siis viime vuonna. Joo. Ja siinä on enemmän, kun osallistetaan kuntalaisia tekemään ja sitten yhdistykset ja muuta tehdään näitä soppareita sitten ja toimikaa ja sitten itse auttaa sitten niitä sen mukaan, kun on tarvitsen. Tosin just katsoin tuossa esimerkiksi tuota, mikäs kaupungin sivuja katsottiin Kuopiossa, niin ei siellä oli varsinaisessa kulttuuritoimessa niin
kaksi kulttuurisuunnittelijaa ja sitten oli hanketyöntekijöitä, kolme ihmistä ja siellä kuitenkin asuu varmaan 80 000 henkilöä, että sillä tämä on vielä pienempi. Joo, isolla paikkakunnalla tietysti se hyvä, että siellä ne muut toimijat on sitten kooltaan hieman eri luokka kuin pienellä paikkakunnalla. Täällähän nämä paikalliset järjestöt, niitähän on kuihtunut ja sammunut hyvinkin paljon, että sitten tuota, ne toimijat, mitä on, niin niitä on vähän ja ne on yleensä samat ihmiset, on kaikki samoissa tai eri järjestöissä mukana. Ja sitten vielä tämä ikärakenne alkaa olla sellaista, että kaikki on näitä, tukan väri on suunnilleen tämä, jos kellä on vielä tukka tallella. Niin. Se olisi hyvä, miten saisi tuota nuorisoa vielä, että ruvatkaa nyt touhuamaan, onko täällä resurssit. Että kuitenkin, että tuo esimerkiksi tuo Monttu Studio, joka on jo aivan upea, mikä täällä on, niin joo. Tosin sekin taisi olla se kaupungin tila, mutta että se tuli toimivaksi, taisi olla siinä, oliko Lions Club, joka sinne sitten niin kuin... Joo, Lions Clubi tuota, myös teki siinä sen varsinaisen niin kuin sen raan työn ja kaupunki hoiti sen rahoituksen. Niin. Et he teki tuota suunnitelmien mukaan ne rakennustyöt siinä, minkä nyt voivat. Ja Lions Clubilla oli vielä kaikenlaisia ammattimiehiä, niin sähkötyötkin osittain onnistui heiltä siinä, että kyllä. Lions Clubi teki ison työn siinä Monttu Studion kanssa. On se, tuota, niin, mutta on se, siis 10 vuotta sitten oli, tuli tämä uusi koulukeskus, sivistys- ja kulttuurikeskus Ilmarinen, joka sinänsä on ollut hieno investointi siihen aikaan, että onhan tuo sali, mikä meillä on, niin se on... Joo, se on tuota, silloin 90-luvulla sehän oli kansalaisopiston lisärakennus. Niin. Siihen lukion kylkeen rakennettiin kansalaisopisto. Se oli käytännössä niin kuin, se koko uudisrakennus oli kansalaisopiston. Siellä oli kansalaisopiston luokat, toimistot ja Kiteesali niin. Oli tavallaan niin kuin kansalaisopiston alla. Joo. Ja nyt tämä kansalaisopistohan on supistunut siitä niin tuota ihan lähes olemattomiin niistä ajoista. Niistä ajoista, niin. Mikä on sinänsä harmi. Kansalaisopistolla on oma paikkansa ja hyvää työtä tehnyt Kitteellä, mutta tietysti se on tämä raha ja sitten ikärakenteen muutos ja väen väheneminen, ne valitettavasti vaikuttaa kaikkeen sitten. Paljonko täällä Kitteellä on ollut parhaimmillaan asukkaita? No tuota, sanotaan, että se oli siinä 12 000-13 000 vielä parikymmentä vuotta sitten ihan ketterästi ja en muista mitä se suurimmillaan on ollut. Niin. Mutta siitähän se on sitten laskenut. Nyt kun Kesälahti liitettiin, niin nyt se on kohta pahken, taitaa alle 10 000. No, nyt on ikisesti yli 10 000, joo. Mutta haastattahan siinä on ihmiset lisääntykää. Niin. Kun ei ole työpaikkoja, niin ihmiset muuttaa pois. Ja vielä se parassa työiässä ja kulttuurin kuluttajaiässä oleva väki häippyy. Niin. No toisista, samoin nuoriso. Toisista ikäihmiset tykkää kuluttaa kulttuuria jonkun verran. Joo, kyllä. No se on se alakakin painottu ja onkin muutamia vuosia ollut sillä tavalla, että niin suurimmat kulttuurikuluttajat on vähän hieman ikääntyneempi naisihminen, 50 plus. No se on, kun ikäihmiset voisi lisääntyä enemmän. Niin no niin, joo. Sitten tota, niin, saisi porukkaa enemmän, mutta siinä on tiettyjä haasteita. On. Haasteita olemassa. Tämä on erittäin hyvä paikka tässä. Ei tule yhtään tähän kohti. Erittäin hyvä kalastuskeli. On, meillä ei ole mitään kalastusta. No ei ota, ja olisi pitänyt tietysti ottaa jo muutama hauki napata tuosta samalla. Kyllä, mulla on täällä äyskäri. No niin. Täällä, mutta mitäs täällä äyskärillä saa napattua täällä? Ei mitään. Ja, mutta kun venekään ei vuoda. Ei. Mutta oot sä, tota, niin, sä oot kuitenkin, siis silloin kun olit töissä, niin sähän teit kuitenkin piirustushommia ja maalaushommia. Teit. Joo, no jossakin vaiheessa silloin kun tuota, toimenkuva oli vähän erilainen ja oli muitakin tekijöitä, niin mehän tein tuota hyvin paljon. Kaikki siihen aikaan ei ollut, tuota, tietotekniikka ei ollut niin hirveän kehittynyt. Ainoa tietotekninen laite oli tuota, mustavalkoinen lasermonistuskone. Kaikki mainokset ja julisteet ne piirrettiin käsiin. Ja kuvituksia tein eri esitteisiin käsiin ja sen sellaista. Ja no kaupungintaiteilijana ollessa maalailin tauluja ja opetin siinä sivussa mummoja maalaamaan maisemia ja sen sellaista. Tämä oli hauska, vaan niin huomasi, että tuolla kaupungilla on näitä
tauluja, niin sitten siinä monessa lukee Seppo Savalainen, mutta silloinkin vuodelta 50 tai jotakin, että onko täällä joku toinen Seppo Savalainen, jonka töitä saisi. Se voi olla joku muu ehkä. Niin, niin että ei vielä 1900. No en vielä 50-luvulla, no ehkä tuota kansakoulun aloitin vuonna 60, että no, niiltä ajoilta ei ole kyllä piirustuksia. Niin. Onko se esimerkiksi mitä on siinä ruokalassa, onko se sinun? On, ne on 90-luvulta. Joo, ja sitten mä jotain, just oli jotain tästä töitä, missä katsoin, siinä tuli listat ja että oliko 52 tai jotakin. Että... Joo, no sillä voi olla joku tai sitten painovirhe. Niin, ne on kaikki on mahdollista. Joo. Mikäs lintu tuohon tuli noin? Västäräkki. Västäräkki tulee. Tunnistatko ne? Niin, sä oot suuri luonnon ystävä, et sinä olet. Kyllä, lintuharrastaja. Nykyisin enempi semmoinen vaan pällistelijä. Lintupällistelijä? Lintupällistelijä. Mutta etkö sä käynyt Lapissa, kuitenkin käyt aika usein? Tai, mutta no, periaatteessa kyllä nyt on jäänyt pikkusen vähemmälle, mutta tuota, no en ole laskenut monesti, kun olen käynyt Lapissa, mutta aika monesti, kerran tai kaksi vuoteen. Joinakin vuosina kolmesti. Kesällä ja talvella ja syksyllä. Hirveänä sillä asiaa. Västäräkillä on pesä jossakin. Jossa, niin, tuleeko se hyökkää meidän päälle? Näytetään nyrkkiä sille. Katsotaan niin. Niin, ootko nähnyt Hitchcockin linnut? Tuli tässä. Joo, no jos tietysti haluat tuota Hitchcockin lintu tuota tunnelmaa, niin heitetään kilometrin tuonne päin, niin siellä on tuota yhden linjataulun alapuolella on semmoinen tiirayhdyskunta, niin joo, no ei. Siellä saat sitten kakkia niskaa tarvittaessa. Mutta sä oot tota niin, mutta siis luonto on ollut aina sulle niin kun... No, erittäin tärkeähän se on ollut. Vie viihdyn luonnossa. Laskeepi verenpainetta ja huolet haittuu, kun pari tuntia mehässä kävelyä. Niin tai soutaa järvellä tai tunturin laita tuijottaa vähän. Kelistä riippumatta. Mikä on muuten harvinaisin lintu, mitä olet nähnyt täällä? Pikku trappi. Mikä se on? Pikku trampi. Pikku trappi. Ei, onneksi ei ollut pikku trampi. Niin. Pikku trappi. Tuossa koivikon pellolla on joku 15 vuotta sitten. Niitä on ilmeisesti kahdesti tai kolmesti Suomessa nähty. Miten se on tänne eksynyt sitten? Se jostakin tuolta tuulet toisen tuolta Kaukasian aroilta tänne. Tähän on kovasti herättänyt keskustelua tänne. Valkoposkihan. Niin, no niitä riittää tässä. Niitä on kyllä läpimeno matkalla hän tässä on. Joo. Nopeasti ja on ne täällä aiheuttanut murhetta. Pitäisi itse viekä, kun matkailijat pysähtyy ruokailemaan tätä paikkakunnalle. Niin. Niin. Tosin aika heikkoja maksumiehiä ovat kyllä. Niin. Me katsotaan, jos olisi samalla tavalla me tässä nyt sitä turisteja pysähtymään ja ruokailemaan. Joo. Vaikka siis ei samalla tavalla. No ei samalla tavalla, mutta hyvä olisi. Kyllä pitäisi kaupungin kehitystä pikkusen saada eteenpäin. Mitä siinä on tulevilta, niin siis uudet mainostaulut ja tämmöistä on tulossa. Joo. Joko niihin on tuota... iskevät sloganit lyöty. Minä en niistä tiedä, ne on menneet nyt tuota elinkonna puolelta. Että... Joo. Mutta ilmeisesti ihan hyvät. Toivotaan sitä, että... Hyvien kulkuyhteyksien äärellä kehittyvää kunta. Kyllä. Persoonallisesti. Onko tullut lokkeja menee? Lokkiyhdyskuntaa tässä ei ole. Ei, mutta kyllä tässä tuota, vaikka tämä on kaupungin keskellä, niin tässä pesii näitä saloseutujen lintuja, niin kuikka ja selkälokki ja tällaisia. No, mitäs muuta eläimiä, eläinkanta on täällä törmännyt? No saukko. Norppia ei ole vielä, en ole tässä nähnyt, mutta tuolla muutaman kilometrin päässä on kuulemma jo joku jonakin vuonna nähnyt norpan. No, ne on hyvä, kun tänne levittäytys. On. Karhuja ei ole ihan karhuja tässä. On nähty. On. Tuossa on meidänkin pihan vieressä on tuota
50 metriä nurkalta ollut karhun paska ja viime kesänä 100 metriä oli nurkalta karhuja. Viime talvena menin hakemaan puita liiteristä, niin siellä ilves kökötti pinon päälle ja eletään niin kuin tuota korvessa. Korvessa ollaan vaikka, mutta joo, hyvien lähiyhteyksen päässä. Kyllä luonnon keskellä. No, tässä kuitenkin niin kuin, tässä lähin niin kuin on siis Kiteen lisäksi, mä haluan jonnekin isompaa, onko Savonlinna lähempi kuin Joensuu? No tuosta sormeni osoittamasta suunnasta on Joensuun 71, Savonlinnaa 70. Eikä Savonlinna on... Ja tuosta on, meiltä on suunnilleen sama matka molempiin. No. Tämä on just suurkaupunkien välissä. On. Muistan lapsena käytiin useammin Savonlinnassa kuin Joensuussa. Joo. Tämä Puhoksen alue nyt, jos ajatellaan matkailua vaikka ja tuota kulttuurimatkailua, niin tämä olisi erittäin hyvä ympäristö, mutta tuota, siinä vaan tarvittaisiin sitä ideoita ja sitten joitakin umpihulluja ihmisiä jotka rahoittaa sen ja pyörittäisi sitä. Niin kyllä me just tuossa tuota, niin juteltiin, että onko se nyt 13 vuotta, niin sitten olisi niin kuin 100 vuotta Ilmariseen tuota, niin, ja höyrylaivan. Joo. Että siinä rupesi, olisi innokkaita ihmisiä itse rakentamaan höyrylaivan tuohon. No sekin, sitäkin on tuota, niin pitkä kuin minä muistan, 80-luvulla on jo suunnitteilla tuota Ilmarisen pienosmallin rakentaminen. No joillakin oli semmoinen ajatus, että se olisi tuolla kirkonkylän keskustassa, nykyisessä kaupungin keskustassa, ja semmoinen ravintolamallinen ilmarinen, vähän samantyyppinen rakennelma kuin se laiva aikanaan ollut. Ja onhan niitä ajateltu, että tähän voisi niinku semmoisen näköismallin rakentaa sitä laivasta, mutta tuota, se on rahasta kiinni, rahasta koska kiinni. Ei se mikään rahasampo tuskin olisi. Mutta niin. Mutta nythän on rahaa löysässä. Niin, kyllä. No toisaalta niin ei tässä nyt sitten osaa sanoa, että kunhan nyt tästä nämä koronat niin kuin covidu niin kuin jotenkin jälkeen aika selviää, että lisääntyy koko kotimaan matkailu ja ruvetaan täällä päin niin kuin pörräämään. Kyllä, enemmän. Tässä olisi niin kuin hyvä ympäristö sille. Tietysti tämä vielä parempi, jos taas Kuutostien varressa. Tuossa on selkeästi takana oli muutaman vuoden se ravintolalaiva, mutta tuota, kun se ei ole Kuutostien varressa. Niin. Kyllähän tässä kantatiellä niin kuin Savonlinnaan ja Savonlinnasta päin kesäaikaan liikennettä on jonkun verran, mutta tuota, se on tuo 1,5 kilometriä Kuutostieltä, niin se on aika pitkä matka. Se on niin. Autolla siinä menee yli 2 minuuttia. Niin, kun joutuu mutkan tekemään. Tekemään, niin. Pikakahvit ottamaan, niin ei se. Joo. Mutta kyllähän tämä ympäristö ja sillä tavalla, kun tuota historiaa vielä pystyisi sillä tavalla, jollakin tavalla niin kuin tuota, ottamaan siihen mukaan. No, siinä on isosta rahoista kysymys sitten, kyllä, että sen saisi niin kuin kannattavasti pyörimään. Tai sitten täytyisi löytyä joku rahoittaja, joka ei välitä vähäkään siitä, että tullut sitä tuottoa vai tappia. Joku venäläinen oligarkki. Että... No vaikka. Nehän, eikö ne jossain, minkä ne Mikkelissä osti sen joku Varsavuoro, vai minkä se hotelli, ja sitten se on ollut tyhjillä sen jälkeen. Ja joo, niitä sitten on Suomessa aika paljon. Niitä. Paljon juurikin näin, ja mitä nyt sitten Lappeenrannassa. Sitten niihin ei kukaan pese käsiksi, vaikka ne tuota rappeutuu, kun on omistaja on jossakin. No luultavasti on mafia pistänyt jo tuota, ne vaan sen uimaan. Niin, nämä on tämmöisiä ongelmia, jotka pitäisi... No sille pitää olla tarpeeksi hullu ihminen. Niin, hullu ihminen ja riittävästi sitä pätäkkätä jollakin. Niin. Tootellaan hulluja ihmisiä, mutta niitä pitäisi sitten syntyä lisää. Niin, hullu ja rahakas. Niin. Mut se on tuu kyläkauppa on jo tuurissa. No onneksi sitä ei tuu tänne. Joo. Mutta samalla sitä hulluutta pitäisi tietysti olla, mutta tietysti se pääoma olisi kanssa ihan hyvä olla olemassa. Hulluuttahan kyllä löytyisi. Niin, ja siis tuleeko mieleen Kitteestä kylähullua? Onko teillä niin kuin...
No en tiedä, onko täällä nyt virallisesti valittu, onhan täällä hulluja ihmisiä ollut. No, niin. Mutta siis just, että niin kulttuuripiirissä, niin nimenomaan siis on siinä mielessä on hyvä, että tunnet kaikki tekijät. Mäkin olen tutustunut tässä kahden vuoden aikana, tuntee jokaisen niin kuin henkilökohtaisesti ja yhdistykset. Ja just niin kuin puhuit tuossa, että samat ihmiset on niin kuin pörrää siinä ja toinen tässä ja sitten on toisessa. Suurin piirtein toinen onkin puheenjohtaja, toinen sihteeri. Ja seuraavan yhdistyksen kokouksessa osat on vaihtunut. Niin, kyllä. Mutta niin, että se, siinä mielessä tämä on niin ihan loistava kokonaan. Tämä on niin kaupunkina niin toimeenkohtana. On tässä niin koko sillä tavalla niin monen asian hyvin ihanteellinen. Ei ole liian iso. Ja sitten on niin riittävän pienet ne piirit, että pystyy tuota, sillä tavalla sujuvasti niin ihmisten kanssa toimimaan, että ei ole niin tarvii joka tilanteessa ruveta esittäytymään toisille, että kyllä. Meillä olisi tämmöinen yhdistys ja meille me on tehty tällaista ja näin, kun yleensä kaikki tietää aika pitkälle, mitä on muut tuuhannut, mutta tuota, tietysti sitä yhteistyötä vielä kaivattaisi lisää siihen. Niin minä itsekin aina kannustan, että siellä kun jos joku nyt sattuu katselemaan, niin ihan vaan kun mikä tahansa idea on, niin ei muuta kuin pienellä kynnyksellä, ei tässä kynnystä ollenkaan, tullaanko niin koputtamaan ovea, että hei, tehdäänkö jotakin tämmöistä, niin sitten katsotaan, no tehdään. Että jos suinkin on se, että ei vaadi niin kuin hirvittäviä rahamääriä, ja niin nyt näitä pystyy toteuttamaan niin kuin hyvinkin monella tavalla. Niin, aikaisemmin tai monesti ollut pelekona siinä, että tuota, nyt jos tässä ruvetaan yhdessä jotakin tekemään, niin meidän yhdistyksen rahat häipyy sinne, ja sitten ollaan puilla paljalla, tai sitten jos tästä nyt jotakin joku kostuu, niin saadaanko myö tästä mitään vai menneekö se jollekin muulle? Niin. Se on tuo karjalainen katte, jos on monesti vähän semmoinen. Tosi se on monessa asiassa hyvä kannustin, mutta on sinne sitten kyllä omat huonot puolensakin. Kyllä. Mutta rohkeasti vaan ottakaa yhteyttä. Ja niin, kyllä yhteistyöllä se onnistuu, ei se muuten niin onnistu. Tässä on tuota kuitenkin sen verran pienet piirit, että on joku pien toimija, niin ei se kovin ihmeitä pysty aikaa saamaan. No, oletko sä nähnyt tämmöistä, niin kun, no tuli jo puhetta siitä muutoksesta, että porukka vähenee ja ikäjakauma on sitten, vanhuksia on taas enemmän ja näin poispäin, nuoria ei enää niin paljon, että näkyykö se niin kun, jos sä katsot vaikka 30 vuoden aikana? No kyllähän se näkyy, että silloin tuota yhdistystoiminnassa, niin siellä, silloin kun minäkin olin aktiivisemmin kylätoiminnassa mukana, niin tuota, no tosin muistan, mut valittiin kylätoimikuntaan nuorisoedustajana yli 30 jotakin. Että sekin joku vastaa jotakin, mutta kyllä silloin tuota kylätoiminnassakin mukana oli ihan nuoria ihmisiä, ettei sinne kaikki ollut eläkeläisiä ja monessa muussa yhdistyksessä, mutta nyt tuota, kun työpaikat on vähentynyt, työikäinen väki on muuttanut muuanne ja väestön keski-ikä on muutenkin kasvanut, niin kyllä ne on tuota iäkkäämpää porukkaa sitten niissä yhdistyksissä, mikä nyt ei sinänsä tuota ole haittaa. Niin. Toisaalta niin kun miettii jossain aamu-tv:ssä tai milloin oli juttua siitä, että vanhaan kotiin, niin se ohjelma, mitä vaikka tuotettiin sinne, niin se muuttaa muotoonsa, koska se tulevien vanhusten nuoruus on vähän erilainen, niin siellä tuotettiin palvelutaloihin burleski-esityksiä. Joo, ja kyllä. Ja mikä siinä, että kaikkihan me ollaan nähty, että se ei tarvitse olla sitä hengellistä laulua tai tämmöistä. Joo, ei tarvitsekaan aina välttämättä olla tuota Eino Gröniä ja Mauno Kuusisto. Voi kohta alkaa tuota porukka toivoa, että voisiko se Nightwish käydä tuossa joku päivä. Niin, pikkusen soittamassa. Niin, no, itse asiassa puhutaan sen verran musiikista, että sullahan sä olet tunnettu siitä, että kun tuli sun toimistolle, niin progesoi siellä. Progesoi ja niin sopi vieläkin. Vieläkin niin, että ajatellaan sitten kun sinä sitten joskus, kun ne on kihti vaivaa liikaa ja olet palvelutalossa, niin se on hienoa tulla proge-bändi. Ehdottomasti. Kaupungin kulttuuritoimi järjestää sinne, että proge-bändi palvelutalo. Joo, pyyvän tasavallan presidentin paikalle. Jota heidän lapsensa. Joo. Vikvami. Niin, no pressa vai vikut? No mieluin pressa. No. Viku on liian kevyttä. Niin. Entä Beatles vai rollerit? No rollerit. No niin. Tai Beatlesin tuota pahimmat huumehörhöajat kyllä. Niin. Niin, no jos jotain sosat pepperi, niin ai, nimenomaan.
että siellä, just siellä lähennellä jo. Mikä progressiivisessa musiikissa viettää sitten? No Nuoli Haukka. Niinpä se on. Tai niinpä se on ihan niin kuin olisin tunnistanut, mutta sovitaan näin, että nyt mä tunnistan jatkossa. Niin, progressi. Se ei ole liian yksinkertaista. Yksinkertaiselle miehelle pitää olla vähän vaativampi musiikki. Joo, just muistan, kun joku laittoi joku päivityksen, niin kun laittoi Hurrikan esiin, että ennen kaikkea oli parempaa, kun oli yksinkertaisemmin. Minä sanoin, että ei pidä paikkaansa. Että nykyään on mukavaa, kun löytyy vielä monimutkaisuutta. Olen tosin vertainut musiikkia, että löytyy sellaista todella niin sanotusti keinaa yksinkertaisen jumputusta edelleenkin. Mutta... Niin, kaikessa musiikissa on hyvät ja huonot. Minulle kyllä käy kaikki hyvää musiikki ihan kenestä riippumatta. Klassinen käy ja käypi hyvää humppa ja käypi hyvää iskelmä ja tosin niitä on vähempi. Niin. Joskin hyvä pitäisi tehdä tämmöistä progressiivista humppaa. No sitäkin löytyy varmasti. Niin. Mutta sä et ole itse, että soittomiehiä ollut ikinä. Oletko soittomiehiä? No minun musiikillinen kokemus oikeastaan suurin taiteellinen suoritus tässä musiikissa me on toiminut kulttuuriohjaaja Markus Pulkkisen nuottitelineen. Kyllä. Niin. Siinä se on. Paitsi meillä oli bändikin. Yksi keikka heitettiin. Joo. Miten muut taiteenlajit, että ootko sä rakentanut HUSia, eli arkkitehtoria tai muuta? Onko? Kyllä minä olen siltainsinööri. Minä olen aikanaan tehnyt Kiteen seudun mielenterveysseuralla tuossa Kiteen keskustassa, missä on nykyisin näitä viljelypalstoja. Siinä Ilmarisen tien varressa, niin on suunnitellut sinne semmoisen kaarisillan. No niin. Ja se on nyt purettu pois, että on tällainen niin kuin tekninen insinöörimies melkein siltä osin. Mutta eikö sinun Kiteessä ole sitten nämä servit tai sinun suunnittelmia? On, kun ei joensuulainen puusepän liike, iso puusepän liike pystynyt tekemään suunnitelmia, niin itse piirsin illustraattorilla kuvan ja sanoin, että tässä se on näin. Eli sä olet myös sitten teollinen muotoilija? Teollinen muotoilija. Niin. Tein piirustukset omasta päästä, eli hyvin yksinkertaisesti. Miten se on runous tai puu? No runous ehkä nyt ei niinkään, mutta on varmaan kouluaikana kirjoitettiin jotakin runoja. Joo, ja kirjallisuutta sitten? No kirjallisuutta, No luet kuitenkin. No luen kyllä jonkun verran. Se on nyt pikkusen vähemmälle jäänyt, mutta on ollut ajatuksista, ehkä aukaisen jonkun kirjankin tässä joskus. No niin. Ja teatteri on sydäntä lähellä, vanha luonne näyttelijä, aikanaan kylätoimikunta. Tuolla Suorlahdella järjestetään tämmöisiä kuin perinneiltamia, niin siellä varmaan 6-7 kesää olin näyttelijänä. Ilman mitään suurta intoa ja lahjoja, mutta kun pakko oli. Niin, mutta tässä nyt vähän suunnitelmassa, jos myös mä saataisin jonkinnäköistä pienimuotoista kamariteatteria vaikka tuonne Pohjoisen Navetalla, niin lähdetkö messiin? Nyt voi... Ehdottomasti. Tässä nyt on aikaa enemmän. Ensin rakastajan rooli vielä puuttuu tästä. Niin. Casanovana. Joo. Eikö se ei olekaan ensin rakastaja? Joo, no me on ollut muuten Peipponen, Seitsemän veljeksen Aapo, useammakin kerran. Sitten joku Abel Meriwether. Tämmöisiä tyypillisiä kesäteatteripuskafarsseja, niissä on ollut, en muista roolihenkilöitä. Ja toivottavasti ei muista kukaan muuta. Mutta musikaaliin en lähde. Musikaali etelä, paitsi jos olet kaktus siellä. No niin, kaktus tai kivi. Taustatanssijana ehkä. Niin, totta kai. Niin, tässä mentiin näitä taiteilla, niin tanssitaide, no se on tanssiteatteri. Niin. Joo, tanssitaidekin on ihan... Mulla on silloin, kun olin kulttuuriohjaajana vuosia sitten, niin yritin tarjota mahdollisimman monipuolisesti kaiken näköistä ja sillä tavalla, että ihmiset rohkaistus niin kuin monihan ei suostu käymään kuin korkeintaan kesäteatterissa tai sitten jossakin humppakonsertissa tai rockikonsertissa, että ihmiset kävis monipuolisesti tutustumassa kaikkeen. Kaikkien elämän aloihin. Niin, yritettävä tarjota kaiken näköistä, että voisi käydä kokemassa niitä ihan rohkeasti, mutta
Se vaan vaatii sitä rohkeutta. Kyllä. Siinä on semmoinen vaara tietysti olemassa, että sitä alkaa sitten tykätäkin. Sen takia en ole pesäpallokentällä koskaan käynyt. Niin. En ole pesäpallon vastustaja, mutta en ole koskaan käynyt niin. Pesäpalloon. Minä olen käynyt itse yhden kerran jääkiekko-ottelua katsomassa. Joo. Tosin saatiin siitä sitten huomautus, kun no joo, ei sitten se enempää. Joo. Pesäpallo-ottelussa olen kyllä käynyt Kitteellä kerran. Itse laulatin siellä, katon lapsia, oli tämä kevät. Joo. Kevät. Olen itsekin käynyt kyllä pesäpallokentällä silloin nuorisotyön ohjaajana. Tämä, onko se nyt Yle Ykkösen summeri vai mikä se nuorten kesäohjelma, niin yhtenä kesänä kuvattiin yksi jakso siinä pesäpallokentällä, niin siinä kävin. No niin. Vötkistelemässä sillä reunalla. Ihan kiva paikka se pesäpallokenttä, ei siinä mitään. Västeräkki tuolla, ei se jätä meitä rauhaa. Ei, silloin varmaan rouva hautumassa ja tämä herrapuoli sitten ahistaa tai pitää pikkusen jöötä. Teillä ei kotona ole kuitenkaan sillä tavalla, että... No jätetään se nyt. Jätetään se nyt tästä seuraavaan kertaan. Ulkopuolella. Tuota niin lähdetäänkin. Mä oon takaisinpäin soutelemaan. Me ollaan tässä... No niin. Pitääkö minun ottaa airot? Ei tarvi. Sehän on sovittiin, että tuota mies on vaan mänömatkalla ja siepi jää tullessa perään. No niin. Täytyy mennä huopaamalla koko paluun. No voisi sitä mennä huopaamalla tietysti. Sehän on niin kuin tuota asiasta jyvällä. No kyllä, ne on. Ammattitermi. Kyllä. Ja nyt käännetään tässä parpluuriin ja... Se on tämä. Styrpuri on tuo. No niin, no. Sieltä katsotaan. Ja joo, ammattitermi. Termi kuitenkin, vaikka termi meni väärinpäin. Kun on vanha purjehtija, niin me tiedämme. Joo, minäkin mulla on oppimista, jolla oli lapsena. No niin. Joo, minä olen purjehtinut. Onko tässä minkä verran muuten siis tämmöistä niin kuin isompia laivaliikennettä, niin kuin, jos seuraat tuosta? No ei tässä nyt ole, kun tuosta se ravintolalaiva läks, niin ei tässä nyt hirveästi ollut vesiliikenne, paitsi sitten tuolta Vierasvenesatamasta tuonne syväväylälle ja siitä sitten tuonne. Tätä viime kesänä vähän pohdiskeltiin, että jos nämä höyrylaivat tulemaan vaikka sitten tuohon tuota... Niin... Joo, no silloin kun tuota oli se höyrylaiva 150 vuotta, ei kun mikä se nyt olikaan silloin, niin silloin Mauno Koivisto kävi tuossa, niin tuota, ne höyrylaivat osa oli tuossa parkissa ja osa tuolla, kun niitä oli niin paljon. Paljon, joo. No, se on viimeistään sitten 13 vuoden päästä. Kyllä. Se on, sitten vielä minun heiniä. Niin on. Niin on. Tai matkailu, mutta kulttuuria se on sekin. On. Mutta onhan tuossa hyvä syvä satama, että siinä on tuota isommallakin paatilla pihässä. No. Joo, näin. Joensuussahan ne oli ja pyörähtikö ne Rääkkylässä Paksuniemessä? Joo. Mutta tämä on pikkusen hankala, kun tämä on tuota, tämä ei oikeastaan minkään reitin varrella tänne joutuu ajamaan se 20 kilometriä tuolta Joensuun-Savonlinnan väylältä. No. Mikäs siinä? Niin. Kyllähän tänne voi tulla kyllä poistin piassa. Niin, ja mikäs kiire siinä on? No ei mikään, mä samalla on soutanutkin siellä soutuveneellä, ettei se nyt tuota siitä olekin. On tuolla muuta... tapahtuu jotain, mitä? Nyt jotakin pihatöitä. Mä näin sivulaitasessa. Myötälaitasessa. Mä tässä niinku ajattelijana, purjehtijana kehitin tämmösen hyvän ajatuksen. Myötätuuli on kaikkein pahin. Siinä ei pysy veneen hallinnassa. Ootko samaa mieltä? Kyllä. Pikkunen sivuvastainen on kaikkein paras, kaikkein kivoin. Kyllä, ja siinä joutuu vähän niinku tekemään... Pikkusen tekemään töitä, mutta se on kaikkein mukavinta. Ja jotenkin vielä purjen jollassa, niin siinä joutuu tosiaan töitä tekemään vielä. Joo. Se joutuu laijalla roikkumaan, se on kiva. Joo. Sitten kun aletaan mennä myötätuuleen virsikirjaan, niin se on äkkiä pitää. Veneen hallinnasta pois. Joo,
elämässä muutenkin, jos mennään yhtä myötätuuteen, niin kyllä se tylsäs kävisi. Joo, niin on. Mutta sivulaitaisesta en raittiusmiehenä sano yhtään mitään. Mutta luovimalla. Luovimalla, luovimalla. Vastatuulle on turha päkistä. Tässä on tota, niin lähellä on nyt toi, mennään tuonne päin pikkumatka, niin siinä on tuo Puhoksen koulu, mutta se ollaan varmaan. No se ei ihan, kyllä se pikkusen pilkistää silloin tuo tuota, talavi, mutta tuota, se on ihan tuossa oikeastaan vieressä, ei sitä koululta ole kuin pari sataa metriä tähän järven. Ja tuossa oli ennen pankki, kauppa, pari kahvilat. Ja siitä ehkä ei kun 20-30 vuotta, kun siinä oli vielä. Niin tuolla on, niin siellä on tuolla, mennään tuonne huipulle silloin, tai huipulle, mutta siellä on kerrostaloja 4-5 kappaletta. Niin on, ne ei näy nyt ennen, kun se tuo puusto kasvanut. Silloin 70-luvulla, niin tuota... Kun ne saa työntekijä tuolta, ei, niin, ja silloin kun tuli näitä teollisuuslaitoksia, niin silloinhan niitä rakennettiin, niitä kerrostaloja tänne. Nyt siinä taitaa saada niin alle 10 tonnilla yksiön. 10 tonnilla varmaan lähtisi yksiö ja muutamalla 10 koko talo. Joo. Tänne kyllä kannattaisi ihmisten muuttua asumaan. No niin. Tosiaan ei tällä nyt palveluja ennen ole, mutta välleenkö tänne tulisi palveluja, josta ne vaan ihmiset muuttaisi sitä. Saattaisi tuohon lähikaupakin pyörimään. Se on vaan nykyään, kun auto, no, joo, no autolla nyt pääsee. No, me Kitteillä on lähemmät kaupat. Kahvila on tuossa puolitoista tuota, kilsa. Kyllä aikanaan tuota, silloin, kun tässä on paljon enempi asukkaita, niin kyllähän se linja-autoliikenne kyllä ihan toista. Joo. Postilaatikko lähti tuossa taas lähtee. Joo. Tosin. Sähköpostilaatikoita ei ole vielä. Ei ole lähtenyt vielä. Ennen ne on selvä. Ei tämä hassumpi paikka ole. No ei. Pääseekö tästä niin kuin tuonne toiselle puolelle, mistä kohta? Meneekö se? No se on siitä, tuota, siitä myllyn vierestä, siinä on se kanava. Tosin tässä nyt näkyy tuota, tuon veneen vieressä tuo syväne, niin siinä näkyy Mustosen kanavan jäänteet. Eli tästä on hetkinen joensuulainen kauppias Mustonen 1800-luvun loppupuolella. Aloitti tuosta kanavan kaivamisen tuonne Pyhäjärveen. Se on vieläkin ne kanavan kaivaukset on näkyvissä. Sitten Mustonen pahkeni kuoli ja jäi häneltä sitten tuo homma kesken. Nykyaikaisella kaivinkoneella sinne tarvitsisi kun päivä tehdä töitä, niin siinä olisi kanava tuonne Pyhäjärvelle. No, sulla on aikaa nyt Lapio. No, ei ole niin paljon aikaa, että kehtoisin Lapiolla kaivaa. Tuota, siinä on tuota, kyllä niinku tuota, talavella näkyy erittäin hyvin. Joo. Se kaivannon jälki. No, tässä pääsisi sitten vaikka sortavallaan. No, periaatteessa kyllä. Joo. Tähän oli siis niin kun, sieltähän tuli tuolle tämä vanha kauppareitti. Täältä on noustu siis niin kun. Niin, no tämähän on vanhan karjalaisen kauppareitin. Tuota, tästähän ne on tuolta Pyhäjärveltä noussut tähän Orivedelle ja tästä sitten jatkaneet. Tämä matkaa, niin. Niin, sekin on yksi semmoinen, jota niin kun matkailussa kannattaisi jollakin tavalla ehkä hyödyntää. Tosin taitaa nyt tuolla Etelä-Karjala suunnitella vähän vastaavanlaista tuonne Parikkalan seutuville. Joo. Hyvä, vaan siis ehkä joku aina, se vaatii aina joku tapahtuman niin kuin tämmöisen kyllä. Ja no sitten tällä tapahtuma vaaditaan aktiivisia ihmisiä sitä niin kuin touhuamaan sitä. Että se pitää, ja mielellään se pitää olla sydämen asia, että ei sitä niin kuin... Kyllä, eihän tällä niin kuin tuota, rahalla ei pysty mitään järjestämään niin. Sillä tavalla, että kyllä siinä täytyy olla niin kuin sitä talakotyötä ja jonkin asteesta hullutta ja kotisoutu henkeä mukana, että ei se muuta onnistu. Miten syvä tää on? Tässä ei ole kauhean syvä. No, tässä on pari metriä ehkä.
liikkeen? Mitäs tää syvimmillä on toi? No siinä on tuota, sitten vasta tuolla syväväylällä on se 4-5 metriä. Tää on aika matala. Ehkä 3 metriä on tässä nyt ihan lähipaikkeilla syvimmät paikat. Mutta hyvin ottanut tuo kasvusto kukinnattua. No. Me on tätä uimalla pitänyt auki. Tässä lotto tuo kesän talvet. Uimakausi, että saisi nuo heinät tuosta pois. Tässä on, tota niin, tässä on nyt sen verran voi ihmisille varmaan paljastaa henkilökohtaisuuksia. Tässä on rantasauna. Joo, tämä on tuota kaupungin omistama rantasauna. Se nyt ei ole kyllä ennen lämmityskunnossa. Tämä on joitakin vuosia sitten tuota, paikallinen työttömien yhdistys kunnosti sen ja työttömien yhdistys on lakkautettu jo vuosia sitten. Se on jäänyt vähän pikkusen rappiolla. Onko se ihan käytössä? Periaatteessa se on tuota käyttökin kunnossa muuten, mutta tuo piippu on nyt pian rappautunut aika huonoa kuntoon, mutta ei. On sitä joskus lämmitetty, mutta ei ole pari vuotta uskallettu pistää esiin. Hei, tuota, kiitoksia tästä. Ja näin ihmisille siis tiedoksi, että tämä on siis tämmöisellä 360 kameralla siis kuvattu, niin no hyvä kertoa tässä lopussa, että no, voitte mennä kuitenkin taaksepäin ja läräillä sitä kuvaa ihan ympäri ämpäri, että jos haluatte katsoa tämmöistä niin kuin kauniisti harmaantunutta herrasmiestä vai sitten tämmöistä partanaamaa, niin voljette sen. Tai jos mieluummin katsotte kaunista luontoympäristöä, niin rullatkaa. Suosittelen kyllä näitä sivunäkymiä. Kyllä. Jos käytätte virtuaalilaseja, niin tehän olette tässä veneessä mukana tavallaan istumassa meidän keskellä ollut koko matkan. Että nykytekniikkaa kuitenkin, että voidaan täällä hyväksi käyttää. Että jos pitää ottaa kitaran mukana, voisi vähän prokea soittaa, mutta ehkä ensi kerralla sitten. Sovitaan näin. Kiitoksia ja muistakaa seurata Kulttuuriviikkoa, joka on siis Pohjois-Karjalan suurin kulttuuritapahtuma tänä kesänä. Sano sinä vielä terveiset sieltä. Terveisiä ja tervetuloa ja osallistukaa suurin sankoin joukoon, mutta muistakaa turvavälit. Niin, meilläkin on tässä ja käsihygieniä. Kyllä, meillä on tässä turvavälinä 2,5 metriä alkoi. Niin. Ja no, onneksi en ruvennut laulamaan, niin ei tullut lauluhan se pahin tartuttaa. Siinä vaiheessa olisin poistunut kyllä tuonne sivuvasemmalle. Vetteikön puolelle. No niin, kiitoksia ja hyvää jatkoa sinne kotikatsomoihin.